Morjes. Pasi tästä taas. Mennään maaliskuun eka viikkoon. Tai toka oikeastaan. Mä kävin tuolla mun palstalla ekan kerran nyt tällä kasvukaudella. Niin käydään siellä kohta. Sen jälkeen katsotaan mitä noille sipuleille kuuluu. Mä kylvin niitä ruukkuun niin kuin esikasvatuksen tarkoituksessa. Sitten mulla on noita vähän vanhempia sipuleita, niin niiden latvomista. Ja katsotaan miten ne lähti käyntiin nyt nämä viimeiset sipulit, mitä mä laitoin tulemaan siemenestä. Ja sit vois katsoa sen jälkeen niin vähän mitä tuonne parvekkeelle on nyt jo menossa. Ja vaikka sitten, että mitä mä seuraavaksi laitan tulemaan parveketta varten. Ja sinne on niinku chilejä ja kukkia ja tomaattia ja kurkkuja. Tomaatin mä jo laitoin itämään ja ne on jo mullassakin. Kurkut vielä odottaa. Mut näillä mennään seuraavaksi ulos. Se on mulle eka palsta kääntynyt tänään. Maaliskuun eka viikko ja kevät tulee vauhdilla. Päivälämpötilat on plussan puolella ollut nyt pari päivää ja seuraavaksi viikoksi luvataan samanlaista. Tulin tuomaan vähän tavaraa tänne ja muoveja ja harsoja. Mä ajattelin, että mä olisin tehnyt vähän lumitöitä. Mutta tuo lumi on sen verran kovan näköistä, ettei tuo mun muovilappari varmaan pysty siihen. Mut kyllä täällä on silti ihan kiva hengailla, vaikkei mitään duuneskaan. Noi ekat penkit on jo vähän ruvennut sulamaankin. Muutenhan tästä tekisi jo kylvöjäkin, mut kun ei ole vielä yksikään penkki niin paljaana. Sitten mulla on vielä noin katteet tossa päällä, niin niidenkin pitäisi ensin sulaa. Että mä saisin paljaan maan näkyviin. Sen takia mä niitä lumitöitä olisin nyt tehnyt. Pitäisi olla rautalappari. No itse asiassa onhan mulla tuolla rautalappari, mutta en mä tiedä viittiks mä. Mutta kyllä täällä on kiva. Kyllä mä löysin sen rautalappari. Mä vähän otan paljaksi sitä maata tästä kohtaa, kun halusin, että routa sulaa tästä nopsaa. Kun mä ajattelin tehdä uuden kohopenkin, niin mun pitäisi päästä kääntää tätä maata. Mieluummin aikaiseen kuin myöhäiseen, että se olisi sit valmis toukokuussa. Mä ajattelin vaan tähän laittaa vaikka sen noin latva-artisokat. Ja ne on jo hyvässä kasvussa, mutta niille ei ole vielä petiä laitettu. Jos tähän sais, kunhan tää sulaisi. No saimme tässä pari kohopenkkiäkin lapioituu. Mä yritän kiihdyttää maan lämpenemistä. Mä laitan siihen varmaan ton muovin päälle. Pääsis kylvää noita pinaattia ja salaatit ja
tilli ja persilja. Joo niin, mä sain muovitkin päälle. Mä lyön vielä painot tähän, niin sitten on valmis tähän lämmityshomma. Tää oli kohtuu helppo lumityö, kun no lähti ihan tommosin tiiliskivinä pois, kun tää oli jäistä lunta. Tosiaan tähän penkkiin varmaan ensin tulee pinaatti ja sitten kesäkuussa siihen tulee kurkku, avomaakurkku. Tähän mä ajattelin sit laittaa nyt alkuun salaatit ja ite monta riviä siihen tuu. Ja sit nää tillit ja persiljät. Nehän voi ihan jäiseen maahan kylvää, ne tykkääkin siitä. Ne tulee sitten kun ne haluu. Vielä pitäisi toi kukkapenkki avata tuolla. Et sais sinne unikot kylvettyä. Mut mä taidan jättää sen johonkin seuraavaan kertaan. Kyllä mä nyt jotain saan tehtyä kuitenkin. Sellainen meininki ulkona. Mut katsotaan seuraavaksi tätä sisäkasvatuksia. Seuraavaksi pistetään sipulin siementä multaa. Mä valmistelen tässä nyt kelta- ja punasipulin kylvyä. Mä laitan ne nyt tämän kokoiseen ruukkuihin. Mulla on vähän ajatus, mulla oli aikaisemmin, mä oon kylvänyt noi keltasipulit tavallaan aika matalaa multatilaa. Nyt mä ajattelin, että mä pistän korkeampaan ruukkuun ne, koska ne elää tämän koko esikasvatuksen samassa ruukussa. Niin niillä olisi enemmän niinku tilaa kasvaa alepäin sitten juuristoa. Sen kuukausi 2 kun ne tässä kasvaa. Ja toinen, niin nyt on niinku maaliskuun alku, ensimmäinen viikko. Ja tässä mulla on nyt näitä siemenpusseja, niin näissä on tavallaan tää kylvö kautta esikasvatusohje on, että maalis-huhtikuussa esikasvatus. Niin tässä nyt mä taidan kohtuu oikeaan aikaan olla. Eli nyt on maaliskuun alku. Ja näähän menee kohtuu aikaisin sitten maahan. Et sipulihan ei ole sille kylmän arka, mutta se tietysti pakkasia kestä. Tavallaan se on niinku ekoja, mitä voi tavallaan ulos istuttaa näistä vihanneksista ilman, että se kuolee sinne. Toki jos on huonot tuurit ja tulee sitten 10 asteen pakkanen, niin se on finaali sitten, mutta tää ei ole nyt taimimultaa, mulla tää on ihan mun normimultaa. Mä oon tän niinku jotenkin peruslannottanut kastelulannoitteella. Tää on vanhaa multaa, mitä mä oon uusintunuttanut. Mut oon mä tähän pannut jotain ravinnetta joukkoon. Kun mä nyt viljelen täällä niinku Etelä-Suomessa aika niinku lauhkealla vyöhykkeellä, 1B-vyöhykkeellä, niin kyllä odotan, että mä saisin nää ulos siirrettyä huhtikuussa. Mut sen sit näkee, että tavallaan, että tää kasvatusaika jäisi siihen 1,5 kuukauteen. Ei yli 2 kuukauteen nyt kuitenkaan menisi niinku toukokuun puolelle. Mut se on sitten, sen näkee sitten kun se aika tulee. Et mullahan on sipuleista niin toi jättisipuli ja purjo, niin nehän on ollut ruukussa jo kuukauden päivät. Ja
nyt mä laitan nämä kelta- ja punasipulit sitten tulemaan vähän niinku täältä perästä. Syksyllä sitten vähän, varmaan riippuu tästä kuinka aika sitä esikasvatuksen aloittaa, että kuinka aikaisen syksyllä on valmiita. Et viimeksihän ne mun keltasipulit kypsy kohtuuaikaiseen ja mä vaan älynyt korjata niitä keltasipuleja ajoissa. Et nehän rupesi jo tavallaan jakaantua mulla siellä pellossa. Mun olisi pitänyt nostaa ne ylös aikaisemmin mitä mä otin. Mä olin viime vuonnakin kohtuuaikaisessa, mutta tänä vuonna mä oon varmaan vielä aikaisemmassa. Mutta siinä vaan pitäisi korjuuvaiheessa olla tarkkana, ettei jätä niitä liian pitkäksi aikaa sinne peltoon. Kun mä ainakin huomasin semmoisen ilmiön, että ne rupesi jakaantua ne sipulit. Kun en huomioinut sitä, että ne oli jo ihan kypsiä, vähän niin kuin liiankin kypsiä jo. Mä vähän sniidailen taimimullan kanssa, kun se pitää kaikki kaupasta ostaa. Tässä kohtaa mä laitan tänne tätä mun normimultaa, mitä mä oon säästellyt viime vuodesta. Ruukkuja on tyhjennellyt ja vähän terästänyt sitä sitten tuolla lannalla tai jollain kuitenkin niin lannottanut niitä, niin nämä sipulit mä laitan suoraan tähän tavallaan normimultaan. Ja ajatus tässä kylvössä on se, että mä kylvään nää tiheänä hajakylvönä tähän. Tää on vähän niinku sitten, ajatus on se, että se on ikään kuin rairuohomaisesti kasvaisi. Ja sitten ulosventivaiheessa ne vaan pitää erotella ne taimet toisistaan. Mutta se onnistuu kyllä, vaikka ne olisi ihan kiinni toisistaan, kun käyttää semmoista vesiämpärisysteemiä siinä. Vetyttää ne taimet irti toisistaan, niin se onnistuu. Ja ei nämä sipulit tavallaan häiriinny siitä, että ne kasvaa tosi tiheessä. Eli mulla on ajatus ainakin, että 30 tainta, että mä saisin per tämmöisestä. Onkohan tää nyt vähän alle 10 senttinen ruukku sitten, en mä tiedä. Tää on ihan kiva, tässä nyt jo saa sormet multaa jo maaliskuussa, kun tekee näitä esikasvatuksia. Niin vähän laskee viljelykuumetta sitten. Tää on tosiaan peruskosteita, mä oon antanut tosiaan nestettä tälle mullalle. Tää ei ole ihan kuivaa. Mut kyllä mä nyt tässä kohtaa annan näille lisää vettä. Siltikin. Ennen kuin mä laitan noi siemenet tuohon pintaan. Eli nyt mä haen tähän tuon kastelukannon. Noin. No nyt ne on vetytetty. Sitten vaikka näihin lajikkeisiin. Viime vuonna mulla oli tätä Dagmaria tai joku tsekkiläinen, ainakin siementoimittaja. Tää nyt jopa kieltää ton esikasvatuksen, mutta kyllä nää silti tuli viime vuonna ihan hyvin esikasvatettunakin. Ja nää taisi olla just ne, mitkä rupes jakaantua, nää Dagmarit. Mut tänä vuonna mä pistän sen rinnalle toisen keltakaalilajikkeen. Tää on Impectan Euresco F1. Mä pistän nyt näitä molempia saman verran. Mä haluan kokeilla tän rinnalla jotain toista lajiketta. Tässä on nyt kyllä paljon jo. Eli nää lähtee nyt tähän. Mä näitä on laskenut, mutta mä laitan näitä silleen silmämääräisesti, että ne on tiuhassa. Eivät ole harvassa, vaan on tiuhassa. Ja tosiaan jos se itävyys laskee, niin lähtee ne kaikki idäs sitten, kun ei nää nyt aivan tuoreempia siemeniä enää ole.
Niitä kyllä meni sinne, mutta mä laitan vielä lisää. Mä en nyt kyllä säästele näiden kanssa. Näitä kyllä riittää täältä. Näitä on paljon. Mulla on vaan niin pienet noit pellot, ettei. Ja toinen, niin se voi olla, että näistä tulee ylitihetääkin, mutta kyllä ne saa tiheessä ollakin. Niin kuin mä sanoin. Ja sitten se on niinku siinä. Ja sitten mä laitan heti tän merkin tähän. Ei mun tarvitse keltasipulia laittaa tuohon laikkeen, mä kyllä laitan. Joskus mä laitan päivämääränkin, mutta mulla on tuo toinen kirjanpito tuolla, josta ne päivämäärät selviää. Seuraavaksi sitten tää Euresko. Nää on Impectan nyt. Mä viime kesänä ostin näistä alennusmyynnistä. Ja sen huomaa kyllä tosta päivämäärästä. Nää happanee tänä vuonna. Mutta näissä ei olekaan sisäpussia. Se on hyvä niin. En mä sitä kaipaa kyllä just. Näitä samalla reilusti vaan. Kyllä tässä varmaan, jos mä otan tästä puolet, niin ensi vuodelle olisi samanlainen setti, jos mä vaan hyväksyn tämän viljelytuloksen, miten ne tuottaa. Miten tässä nyt käy tänä vuonna? Tää on joku F1 hybridi. En mä tiedä, tietääkö se hyvää vai huonoa tuo F tuossa. En mä oon näistä siemeniä ottamassa kuitenkaan. Siinä oli keltasipulit nyt kylvetty. Ja sitten tulee punasipuli. Tää on joku italialainen Rossalunga di Firenze. Tää on kiva. Mä oon aloittanut nuo italian kielen opinnot, niin tää jotenkin sopii nyt mun pirtaan tänä vuonna. Noin. Ja sitten teksti. Mikä tässä oli, niin tää nimi oli jo niin pitkä, että se mahui tähän mun tikulle. Rossalunga di Firenze. Varmaan vähän alle tuo ohje nyt tää mun peitekerros. Ikään kuin puolta senttiä, mutta mä menen täällä ohuella kerroksella. Ja lopuksi sitten toi vetytys. Mä en kannulla nyt kyllä kaada tuohon päälle syy. Voi käydä aika hassusti, ne vaan ajautuu yhteen nurkkaan ne kaikki siemenet. Mä otan tuon ruiskupullon seuraavaksi. Mä sitten kun ne kasvaa, niin annan niille lisäravinnetta jollain kastelulannoitteella tai jollain. Mä oon käyttänyt mulla on nyt nestemäistä merilevää, kun mä en tänä vuonna nyt saanut itse kuivattua merilevää. Talvi yllätti mut. Ja tänä vuonna rakkolevää oli huonommin rantsussa kuin viime vuonna. Ei se tarjotakin oli vähän huonompaa. Ois sitä ollut, kun ois yrittänyt. Kun mä tykkään leväpohjaisista lannoitteista kyllä. Ne on ikään kuin luonnonmukaisia ja tässä merenrannassa niitä voi tietyllä tapaa tehdä itsekin. Ainakin niinku kiinteänä, et ihan vaan kuivattuu levämurusta. Mulla ei tosiaan tänä vuonna mulla ei niitä ole. Niin mä oon ostanut nyt kaupan nestemäistä levää. Mä huputan näillä pakastepusseilla. Elmukelmun kanssa on kyllä sellaista säätämistä, kun ei sitä saa. Siinä pitää niin hengittää. Mulla on liian pieni pussi. Sitä suu oikein aukene. Mistä näitä tulee? No, se just riittää, kun mä venytän sitä. Ehkä. Niin, tää ruukun koko oli aika tasan 10 senttinen tää ruukku. Ja näköjään se on vähän rajoilla noiden mun pussukkojen kanssa. Joku vanha kaupan kassi, tähän menee suoraan. No, joo. Saa kyllä olla väliä, se on helpompi ottaa pois ja kurkata sitten, kuin tämmönen tiukka.
Seuraavaksi nämä menee johonkin kohtuu lämpimään paikkaan. Joku parikymmentä astetta. Mulla on niin 2 lämpötilavaihtoehtoa tässä hidätyshommissa. Toinen on toi pesuhuoneen 25 astetta ja toinen on sitten kämpän parikymmentä astetta. Mut nää ei ole varmaan ranttuja sille. No niin, nyt ne on mullassa ollut, ne on sen viikon päivän ollut nyt noin itämässä noin sipulit. Katsotaan miltä ne näyttää viikon päästä. Ja sit latvotaan vielä noin vanhemmat sipulit, ailsakreikki ja purjo. Ne on kasvaa hurjaa vauhtia. Mä oon jo kerran latvonut ne. Niin nyt olisi toisen latvonnan vuoro sitten. Tässä nämä nyt on. Nämä on 9 päivää vanhoja. Tää on Dagmar. Tää iti kaikista nopeiten ja se on muutenkin edellä nyt näistä muista. Mä otin tätä Eureskoa nyt tai Impecta. Tää tuli jonkun päivän tuon Dagmarin jälkeen iti. Ja mähän laitoin näihin tosi paljon siemeniä. Niin kuin oikein tiuhasti. Ei niistä ole varmaan itänyt kuin 1/3, mutta kyllä tää riittää. Musta tuntuu, että näissä on jo vähän ikääntymistä näissä siemenissä. Sitten viimeisenä, mutta ei varmaan huonoimpana, niin tulee punasipuli. Tää on vasta niinku herännyt. Et ne lähti ihan suunnitellusti noin. Mut katsoo nyt tää itämisaste tästä rossalungasta. Nämä siemenet on leimattu kaikki 3, että ne niinku tänä syksynä tavallaan päivämäärä täyttyy. Tosiaan sipulin siemeniä ei kannata hillota hirveän pitkään, että ne oikeasti vanhenee ja menettää itääntyvyyttään. Ja niin kuin näistäkin jo näkee, ei noista kaikki itänyt. Että tuossa pitää olla paljon tiuhemmin siihen nähden, mitä mä niitä ripottelin niitä siemeniä. Mutta noit on nyt mulle ihan sopivasti, noit keltasipuleja, mutta saa nyt nähdä miten tän kanssa käy. Tätä saisi nyt vielä vähän enemmän herätä, mutta kyllä ne sieltä tulee varmaan. Ja seuraavaksi sitten oli nämä mun vanhemmat sipulit. Näähän on jo tammi-helmikuussa laitettu. Ailsakreikki. Ne on ihan samannäköiset, ei näistä tiedä muuta kuin leimaa katsomaan. Tää on ailsakreikki. Ja tää on toi puurjo. Mä oon tosiaan kerran nää latvonut jo. Ja nää viettää jo ulkona. Nää on jo ulkoistettu. Jos on vaan yli +5, niin kyllä mä nää vien nyt parvekkeelle. Ja siellä nää nyt on ollut jo jonkun päivän. Ja oli ne jonkun yönkin jo. Viime yö oli sen verran biile, että mä otin ne sisälle. Mutta näiden kanssa nyt tekee tän toisen latvonnan. Et näistä saa laitetaan ekana tää purjo poikki. Nää kasvaa hurjaa vauhtia. Ja mä vedän tän tasalta, tän reunan tasalta niin siiliksi noin. Tää on tosiaan toka siiliytys. Oli purjo. Ja sitten on tää ailsakreikki. Eli mä otan tästäkin ruohosipulit. Noin. Ja nää tosiaan lähtee nyt mulle keittiöön. Mä saan näistä ruohosipulit. Tuoretta tavaraa alkukeväästä. Katsoa nyt nää kasvaa semmoista vauhtia, että mä varmaan joudun 2 viikon välein leikkelemään näitä, tai pääsin leikkelemään. Et jos näitä nyt vielä sen kuukauden pitää sisällä. Niin, tässä oli nyt nämä sipulit. Niin katsotaan seuraavaksi toi parveke-osio. Et mitä kukkia sinne on tulossa ja missä vaiheessa ne on. Ja sitten ne tomaatit. Ja sitten mulla on vähän tänä vuonna visiona, että mä laittaisin 2 eri lajia
kurkkua, avomaankurkun ja kasvihuonekurkun. Nämä on semmosia, että molemmat sopis ruukkukasvatukseen. Semmosia vähän pienempi kasvusia. Ja mennään siihen seuraavaksi. No niin, nyt tultiin vähän niinku sinne parvekkeen puolelle. Niin mä vedän ekana tän tomaatin. Tämä on laittanut 3.3. itämään ja nyt on 10. päivä. Tää on viikon vanha siitä kun se on laitettu itämään. Ja tää on toi Patio Bloom. Tää pitäisi olla kapeakasvunen ja luumutomaatti. Kun viime vuonna mulla oli tätä Tiny Timiä ja tää sit sivusuuntaan tuli vähän liian isoksi. Ja sit siinä oli niin pienet ne tomaatit, että tänä vuonna mä haluan isompia tomaatteja. Niin jos tää Patio Bloom antaisi sen sitten. Näitä mulla on tulossa 2. Kun mulla on yhteensä 4 tomaattiruukkuu, niin 2 tulee tomaatteja eli 2 Patio Bloomia. Ja Ja sitten niiden kaveriksi sitten tulee 2 kurkkua parvekkeelle. Näitä kurkkuja mä en oo vielä aloittanut. Kun nää tulee sit kun nää laittaa tuleen niin aika nopeasti. Ne tulee kyllä ihan 3 viikossa. Ja sit ne vaatii sen lämmön. Niin mä en näitä laita vielä 2 viikkoa. Ton tomaatin kanssa menee nyt ehkä se kuukaus. No täytyy katsoa nyt näitä kanssa. Mut viime vuonna mulla oli tätä Baby F1. Ja tää on niinku kasvihuonekurkku. Ja tää oli oikein hyvä. Mä sain 20 kurkkua tästä. Se oli ihan fine. Ja sit toiseksi kaveriksi tälle tulee nyt tänä vuonna niin parvekkeelle niin avomaankurkku. Gunnar F1 Impactalt. Niin kun mä oikeastaan tykkään avomaankurkun mausta, niin mä halusin enemmän avomaankurkkua kuin näitä kasvihuonekurkkuja. Mut silti nämä oli kyllä hyviä nämä babyt. Nämä isoja ollut, mutta niitä tuli ihan hyvällä vauhdilla. Vähän kuinka kauan niiden antoi kasvaa. Kyllä niistä kohtuu pitkiä tuli, jos antoi kasvaa, mutta jos otti pikkasena, niin ne oli sitten semmosia 20 senttisiä. Sitten jos antoi kasvaa, niin sit niistä tuli semmosia 30 senttisiä. Mutta oikein kivasti kasvaa. Vähän ylikin tuli siitä ruukusta, mutta se oli varmaan ihan positiivista vaan. Mut siinä oli noin vihannekset nyt. Tomaatit ja kurkut. Kurkut lähtee vasta myöhemmin starttiin. Sitten mulla on itämässä siltä kukkapuolelle samettikukkaa. Mä ajattelin tätä Strawberry Blonde. Nää on mulla viime vuonna kerättyä siemeniä ja nää oli avomaalla ja nää on mulla itämässä. Nää näyttää kyllä nyt vähän huonolta, että ne ei itäisi. Mä oon nyt laittanut kaikki mitä mulla oli, että jos sieltä nyt joku sit kuitenkin itäisi. Mut jos ei nää nyt lähde käyntiin, niin mun pitää rientää kauppaa. Mä otan joko tätä samaa tai sit mä otan semmoista punasta ja pientä. Mut nääkin oli niinku parvekkeelle, mä olin näitä ajatellut. Ja avomaalle kans. Mut tää eka satsi olisi ollut parvekkeelle. Mut nyt kun tää epävarmuus iski ja mä laitoin ne kaikki itään mitä mulla oli, niin katsoo nyt miten niiden käy ja tuleeko mitään. Mut sen suhteen on vielä suuri epävarmuus. Kun ne oli tosiaan itse kerätty, että jos ei ne sit pölyttynyt tai jotain. Ja toinen mikä mulla on itämässä, niin mä laitoin lobeliat tulemaan. Näitä mulla ei aikaisemmin ollut. Näiden kanssa mä tein niin, että mä sotkin nää keskenään, että samaan ruukkuun kylvin mä hujahajan laitoin ne siemenet. Mä otan ne niin katsotaan noita vielä lisää kohta. Sitten näitä muitakin, jotka on noissa. Mennään nää läpi seuraavaksi, noin 15. Nää oli noissa isommissa ja toikin. Niin olkikukka. Nää on laitettu 27. päivä toista, että nää on aika tasan 2 viikkoa vanhoja. Tää on pieni olkikukka. Bunter Bikini Smes. Niin nää on parvekkeelle sit tulossa. Ja nääkin kylvöaika näillä on maalis-huhtikuussa. Mä oon nyt näiden kanssa ollut ihan kesäaikaa ja nää tuli ihan kivasti. Nää on itse melkein kaikki varmaan mitä mä laitoin tähän.
Näitä on vähän yli 10 tästä heräämässä. Eli olkikukka. Ja mulla on ajatus, että kun mä nyt jonkun valikoiman nyt kukkia kasvatan, niin sit mä katson, että miten mä keskenään ne sitten siksaan noihin amppeleihin ja kukkaruukkuihin. Tässä on nyt tää timanttikukka. Mikäköhän ikäinen tää on? Mun täytyy katsoa tosta mun päiväkirjasta. Mulla ei ole päivämäärää nyt tossa. Ei ole päivämäärää tossa purkissa, mutta kyllä mulla täällä kirjanpidossa on timanttikukka. No se on vähän aikaisemmin laitettu kuin toi niinku ruukutus. Mä oon laittanut nää itämään 13. päivä toista. Tää on niinku aika tasan kuukauden. Tää on nyt 4-5 viikkoa vanha. Joo. Hän. Ja tommonen. Pieni kasvunen pitäisi olla tää. Näet, mulla on tulossa semmonen varovainen määrä 5 kappaletta. Eikä se ole iso kasvunen. Tää ainakin se on kohtuu hidas kasvunen. Sitten oli nää laventelit. Näitähän mä kävin läpi. Nää mä laitoin tammikuussa tulee. Nää on nyt hyvässä vauhdissa kanssa. Mä oon kerran latvonut nää ja latvomisesta on joku viikko nyt aikaa. Mut näistä mä en vielä tiedä meneekö nää partsille vai ulos. Johonkin ne menee. Ja sitten oli nää pelakuut. Tää oli tää Black Velvet Scarletti. Tämä F1. Näistä mä saan nyt 4 henkiin pysymään ja nää tulee nyt hyvin nää mitkä lähti siitä alkuhankaluudesta ja sitten oli tää tää on joku Gamma Salmon. Tää on vähän pienempi. Näitä oli 3. Siinä on pelakuut. Nää on tammikuussa laitettu. Tammikuussa laitettu tulee. Ja sitten oli nää mitkä on vähän lilliputimpia. Tää oli tää ruusokki. Tää on joku amppelikasvi. Ja tässäkin tää aloitusaika on maalis-huhtikuussa. Korkeus tässä nyt on, vitsi kun mä en näe tota. Tää on roikkuva 80 senttiä. No katso nyt. Mut se on niinku tämä. Ja nää on ollut nyt semmosen 3 viikkoa vanhoja. Näitä on ehkä 4 pysyy hengissä. 8 mulla oli, mut 4 on vähän surkeen näköisiä. 4 on kuollut varmaan, 4 mä sain pysyä hengissä. Mut se on ihan okei, mä menen 4. Ja sitten oli nää petuniat. Niistä mä sain 4 itämää ja 3 on hengissä tässä kasvujärjestyksessä. Katsoin nyt, ne on tosi hitaasti tullut. Voi olla, että mä teen jotain väärin tämän kanssa. Toi on laitettu 13. Toi on niinku tasan kuukauden vanhoin noin. Sitten tässä on 2 kahta lajia näitä chilejä. Ja nää mä laitoin vähän myöhemmin, niin ne on näin pieniä vielä. Katsoin nyt ehtiiks nää. Padroni on 2 ja sit 1 hot lemoni. Jep. Se oli vihanneksi vähän päätettiin tuo homma. Ja sit sinne parvekkeelle mulla on vielä perästä niinku ensi kuussa on tulossa varmaan tää zinnia. Tää oli aika pieni kasvunen. Laji on lilliputek. Ja sit mä laitan pientä kehäkukkaa. Orange kitana. Ja sit pientä ruiskukkaa. Tää on Tom Pounce. Jossain kohti. Ne on vasta niinku tulossa itämään samalla kuin ne kurkutkin. Täytyy niiden kanssa tätä ajoitusta vielä katsoa. Mut mä tuon näytille vielä tän lumihiutaleen. Se ei oo vielä tossa käynyt. Tässä on nyt tää lumihiutaleet. Niitä on se 11 kappaletta. Tää on joku Sutera, mikä tää latinankielinen nimi on. Sutera cordata. Valkosta otin, tätä on varmaan muutakin väriä. Ne on nyt hyvässä kodissa.
Ja sitten tähän viereen mä laitoin tulee lobelia. Ja mä tosiaan sotkin nämä siemenet keskenään. Nämä tulee joka ruutuun niin sekoituksena. Riippalobelia ja sitten pystylobelia. Eli nämä lajit on Crystal Palace ja Sapphire. Mä otin nää nyt sinisenä, kun mulla oli riippana tää valkoinen. Se oli toi parvekekukka-osasto. Ja katsotaan vielä noita chilejä seuraavaksi. Tai viimeiseksi. Niin, tässä on nyt nämä chilit ja suippopaprikat, kun nämä on mennyt partsille, nämä kuuluu tuohon parvekeosastoon. Tässä on tää Avital, tää on kaikkein isoin. Tää on kaupan siemenestä ja vihannesosastolta. Ja tää on kaikista tumman vihreän näistä. Mutta tässä on pikkusen ödeman ensimerkkejä. Et mä annoin varmaan himppu liikaa lantaa sille. Mutta ei se vielä isosti ole kärsinyt. Se on siinä rajoilla. Tää on tämmönen nimetön punainen. Numee varmaan molemmat. Mut tää pitäisi olla vähän miedompi kuin tuo Avital. Tämä ajattelin lahjoittaa pois. Kun mulla riittää vähemmänkin mieto. Sitten tässä on tää Ferectender. Näihin tuli jo ekat kukat näihin suippopaprikoihin. Mä oon jo leikannut jostain niitä nuppuja poiskin, koska oli semmonen ohje tietoon tuli, että ekat nuput on hyvä ottaa pois, ettei se syö sitä kasvua pois. Ja tässä on nyt tää Sweet Banana. Niin nää on oikein hyvällä vauhdilla. Ja tosiaan nämä suippopaprikat jo aloitti kukinna, mutta näissä chileissä ei vielä kukkii nää. Tai nuppuja. Se voi olla, että mulla ei ne kerkeä se Padron ja Hot Lemoni. Kun mä aloitin ne vasta nyt maaliskuun alussa, nämä on aloitettu tammi-helmikuussa, niin nämä on ihan eri kokoisia nyt sitten. Sellaisia kevätkuulumisia lopputalven meininkejä. Se on moro.